tietoinen erittäin vahvasti. Joo. Ei siinä transissa läsnä. Niin. Se on, meditoin jopa päivänä joku puoli tuntia. Miks tää on voisi opettaa sulle? Tää mä voisin kertoa sulle. Koska kyse voi olla ihan niin kaikkia henkimaailman juttuja, mitä mä käyn. Voi olla ihan yksinkertaisesti, että sä meditoit tarpeellisissa opit keskittää ajatuksia. Terve. Se on pelkotiloja ja kaikkea. Ja kun se ei ollutkaan siitä, vaan siis kyse oli siitä, että ne koin niinku tosi voimakkaita negatiivisia energioita. Tuntuu, että mun aura olisi ollut joku kerrostalon kokoinen. Ja sitten semmosia uhkaavia ja pelottavia ääniä, jotka mitkä näkyy. Sen takia siihen liittyy. Mulla on nykyisin vain kaksi, ne on semmosia. Niinku ystävällisenä ne vaan vastaan kysymyksiä. Siihen voi niinku lähteä amatöörille. Lähinnä siis kun se pelko oli niin voimakassa, niin pystyy selviytymään niinku normaaliin elämästä. Kyllähän ihmiset kokee kaikenlaisia juttuja.